Eli tässä on pirun sormus, tai sanotaan pirun sormus, mä tein tuossa puhu pirun nyrkistä, sun muista kaikista tämmöistä, mutta pirun sormus tämä niin periaatteessa mun käsittääkseni on, ja tämä on mulle tullut sillä lailla, että pidin aikoinaan Kuassihallin baari, olisiko sitten sitä aikaa jo 25 vuotta, taitaa olla enemmänkin, taitaa olla lähes 30 vuotta, niin sillä asiakkaalla oli tämmöinen sormus, ja sitten niin se aina pyyteli rahaa lainaksi. Lainaksi multa, en mä niin hinnokas lainailemaan, mutta ei tästä sormusta kani. Voit sä se mulle myyräkin, kun sä tarpeeksi olet niin persauki, niin mä ostan pois sen sulta ja en mä muista hintaa enkä mitään sen enempää tästä sormuksesta. Ja sitten on se toisen mulle sen sormukset jossain vaiheessa sanoisit sen hinnan, mikä mä olisin luvannut maksaa siitä, että se on selvä, tehdään kaupat. Ja sitten silloin oli muistaakseni puoli vuotta, vai se vuosi sitten vielä aikaa, sai ostaa takaisin tämän sormuksen. Ja se on ypäjäläinen kaveri. Niin, ja tämän Joni, sen etunimi on voi. Mä senkin tässä sanoin, ei saakaan mitään merkitystä. Ja se on niin, tämän niin vanha juttu kaiken kaikkiaan. Ja sitten kun se antoi sen sormuksen mulle, niin tämän sormuksen antoi mulle silloin, niin se toisen näin, että se purotti sen tästä tällä näin. Ja se oli ton näköisenä se sormus siinä niin, että en mä sitä saanut ikinä kasaan. Mä istuin kyllä sen baaritiskin takana ja koitin kasailla sitä sitten aina aikani kuluksi. Ja sitten taas heti kassakoneeseen, kun ei sitten mitään valmista tullut. No sitten meni varmaan puoli vuotta ja no sitten se Joni tuli sinne baariin sitten. Ja sitten mä sitä näytänyt mulle, kuinka se kasataan se sormus, mutta ei tästä tule muuten mitään. Mä tiesin kumminkin, että se pystyy kasaamaan, koska mä näin, kun se laittoi sen siihen pöydälle. Ja tässä näytti sen mulle, kuinka se kasataan ja ei se sitten mitään lähtenyt putkeen. Ja nyt tämä sormus on ollut mulla tuolla laatikossa varmaan 20 vuotta ihan sinällänsä. Ja mä ajattelin piruuttaan koittaa, että osaanko mä tämän vielä kasata tämän sormuksen. Ja aika hyvin. Mä sanotaan, kun mun meni ekalla kertaa, mä oon nyt pari kertaa tämän kasannut. Ja tämä on nyt kolmas kerta, kun mä yritän tämän kasata, niin tämä ekalla kertaa meni varmaan 15 minuuttia aikaa ja toisella kertaa meni varmaan joku ehkä 5 minuuttia. Ja sitten mä koitan nyt kasata tämän taas tässä ja katsoa siitä, kuinka, että tuleeko sitä yhtään mitään. Kun en mä muista sitä enää, mikä pitäisi mihinkin suuntaan, se on vähän sitä sovittelemista, mutta jos mä nyt koitan tämän tässä kasata, niin katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Noin. On ne kaksi viimeistä rinkulaa. Ja sitten näitähän on semmoisia, että on niinku neljä niinku tämmöisiä rinkulaisia ja tässä on 6, mutta se on vaan aina enemmän niitä pareja. Jos on vaikka 8, niin haetaan parit sitten vaan aina useammalle tämmöiselle. Niin että nämä on niinku tässä niitä pareja. Mutta kuinka päin nämä sitten tulee, mä sitä taas enää muista, kuinka päin nämä niinku tarvii laittaa. Olisiko se sitten noin päin. Taas toi, olisiko se kumminkin näin päin sitten. Nyt tosiaan kiva. Jos on 8-renkainen, niin tästä haetaan sitä aina niin kuin 3 tulee sitä samanlaista. Niin kuin. Se olisi varmaan sitten niinku näin. Voisi päin se sitten niinku kääntys. Ei tämä mikään niin yksinkertaisesti jatkuvasti kasaille, niin ei tämä niin helppoa. Olisiko se sitten noin? Sitten käännetään se tollain päin. Tästä käytetään kerite kanssa vettä virtaamaan kojoissa, ennen kuin tämä kasassa tämä sormus on. Koittaisiko tuosta sitten? Sitten tarvittiin ikään kuin koukota tuolla alhaalla noin tuonne lenkkeihinsä. Näinhän se ei tietysti mennyt. Voiko se olla totta? Olisiko se kumminkin se näin päin? Tässä niin kuin katsoo ihan perinpohjin tämä
systeemi, mikä tulee mihinkin, ettei tarvita arpumaasta sitä ollenkaan. Mutta ihmeestä nyt yleensäkin kasaan saa, kun en ole todellakaan tämän kanssa leikkinyt sitä aikoihin. Noin, no sopii nyt tuohon. Se on nyt niin kuin tämän näköinen, että näillä kahdella lukitaan sitten viimeiset. Siinä on aina näitä pareja. Pareja tässä on aina sitten enemmän, sen vaikka se kahdeksan tämmöistä rinkulaa, niin siinä on näitä pareja tässä vaan aina sitten enemmän. Sitten tässä on nyt niin kuin kaksi rinnakkain ja siinä on kolme ja niitä on varmaan sitten 8 ja olisiko tässä 10 ja 12. Mutta se on aina vaan sitten, niin kuin, että se on samalla idealla se kaikki menee. Mäkin joskus sitä neljä rinkulaistakin, niin kun Forssassa aikoinaan oli näitä jonkun verran, mutta se oli harva, ketä viitti sen kokoamisen opetella, niin mullakin oli sitten sillä, että joku kun oli aina purkanut sormuksen ja sanottu kasaan, niin otin parikymppiä, ja sitten mä kasasin sen sormuksen sitten, niin että ja tehän aina tämä, että kuinka päin näitä lopuksi menee tänne. Kyllä mä en ikinä ole muistanut, että kuinka päin tämä menee, tai en ole muistanut aikoinaan muistanut, kuinka päin tämä menee, sulla on sitä hakemista nyt kahden viimeisen rinkulan kanssa. Näillä lukitaan tämä koko systeemi, kun se nyt vaan jotenkin taas saisi oikein päin menemään siihen. Kun toiset tuolta puolta. Ei näköjään ollut. Sen voin sanoa, että jos tämän rikkinäisenä, niin kun tämän kasaamattomana saa itseään, sitten rupeaa sitä värkkäämään, niin kyllä se aika työmaa on. Ne on vielä oikein päin, eikö vaan? Ei kai. Se tuosta välissä toiminnan varmaan. Tuosta välistä toi. Noin. Kyllä se nyt vaan meni kasaan siitä. Mutta ei se mitenkään kauhean nopeasti mennyt, niin kyllä se nyt pystyy sen kasaamaan. Mutta tämä on niin mun mielestä ne YK-joukossa toi aikana näitä sormuksia, niin että silloin että monella ketäkään oli YK-joukossa, niin oli tämmöinen. Ja mullakin tämä muistaakseni sopii johonkin muuhunkin sormiin, mutta se, tällä kun on ikää tullut pikkusen lisää, niin on vähän sormet on tullut. Tuohon pikkusormeen se vielä nyt näköjään vielä sopii. Se tulisi kyllä mieleen, että tämmöistä enää pitää nykypäivänä. Mutta ei mitään, niin ei tämä nyt niin kauhean semmoinen monimutkainen asia, mutta kyllä siinä näköjään vaan, niin kun, että ei se, jos mä koitan nyt uudestaan tämän kasaan, että mä pudotan sen tästä näin, rupean uudestaan kasaamaan sitä, niin meneekö se yhtään nopeammin nytkään. Katsotaan. Tuossa on noi parit, millä se lukitaan viimeiseksi. Näistä haetaan kaksi paria näistä rinkuloista. Tuossa on parit. Sitten tuossa on parit. On tuollaisen aurinkoisen paistaa, kun asunto vaan on tuolla kattoloukusta. No, ei se tätä kai paljon voi häiritä tätä hommaa sen enempää, mitä tässä nyt on häiriintynyt. Niin sitten se oli muistaakseni äsken, kun mä painoin nämä mielen näin päin.
sorminäppäryys tietysti olisi aika kätevät se hommansa kanssa, niin se vähän häviää tälle vuosien saatossa. Noin. Sitten noin tarvitsee kääntää tuonne alapuolelle. Sitten tuolta käy koko tuonne niin kuin ristiin nämä kaksi. Täältä jostain jotenkin. Ei. Olisiko tuosta kohti? Ei, mitä oikein se väli nytkin mennä. Ei se nyt taas mene sinne, se ei mene. Ei ne mihinkään mene. Tästä tuosta välistä. Ei, kyllä se nyt rupesi taas tökkiä vastaan. Ei se mene, se ei mene, ei se ole helppo. Tästä olisi uusi tuonne pari tuohon. Ja nyt siinä. Noin tuonne. Noin, kääntää noin tuosta alas. Ei se kyllä oikeassa välissä nytkään ole. Ne se oikein päin nörin, kun tuon kyllä ne pitäisi olla. Ei taida olla ollenkaan oikein. Kyllä se nyt teettää sitten taas. Onko se nyt väärinpäin? Ei voi olla. Katsotaan noin päin vielä. Ei nykyään noin kuin päin sinne mene. Eikö se ole niin kuin näin päin se kuuluu? Luulisi tämmösenkin nyt muistavan sit jo. On se sukkela kyllä, kuinka se voi olla näin vaikea. Nyt on joku vaan väärin varmaan sitten. Onko se kumminkin tuolta toiselta puolta? Näinhän se ei voi olla. Kuuliko se just? Tuli just, nimenomaan just noin. Koitin väärin päästä sun luo sinne. Mitä nyt helposti nykkämään?
mökille. Joo. Aika työllä se oli. Oli se aika työllä. Se ei voi muuta todeta. Kuin se voi olla näin hankalaa?